Ja se on tällaisia on vailla, niin näin löytyy. Hyvä yleisö teille esittyy Ori Corleone. Jälkeläisryhminen vielä kerran toivomme tulevan tästä yleisön edestä. Se ei lisää. Eli tässä siis jälkeläisryhmänsä. Isä on Erovisku, isä Visku, Emä Karina, jälkeläisryhmänsä saapuvat Toivola Koru, Emä Liinan Siru, Emä isä Poikasiro, Ori Warrior, Emä Pintelin Netta, Emä isä Kurri, Ori Toukolan Trulli, Emä Usten Missi, Emä isä Wilterin Lahmus, Ori Vahteramäen Lukas, Emä Mirits, Emä isä Pakka ja Tamma Tukkuran Topasis, Emä Tukkuran Tuikku, Emä isä Turku. Ja Corleonesta siirrymme Ori numero 13, Ori kuva jälkeläisryhmineen. Toivotetaan tervetulleeksi. Ori Haavekuva on syntynyt 1993